tervetuloa taas kaikki tänne Kulttilavalle. Tämä on siis kulttuuri- ja mielipidelehtien yhdistys siltä varalta, että luulitte jotain kamalaa. Mutta siis minä olen Voiman toimittaja Iida Simes, myös tuosta Rosebudista on, ja tässä on tärkeä vieras eli Juha Kauppinen. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja mä oon merkannut tuonne ohjelmaan, että sä edustat nyt myös Suomen luontoa, eli Suomen luonto- ja luonnonsuojeluliiton lehti, joka on tietysti tässä kulttiosastolla jaossa tai myynnissä, ja sitten täällä voi tilatakin lehtiä ja kaikkea, että ehdottomasti tulkaa tutustumaan myös niihin. Mutta siis sano lyhyesti, ennen kuin mennään korvaamattomiin, että minkälainen sun tausta on? Me ollaan ennenkin oltu tässä lavalla ja sä oot kirjoittanut paljon kirjoja, mutta sä olet journalisti lähinnä. Kyllä, ja Suomen luonnosta irtisanouduin 2013 keväällä. Siitä on 10 vuotta. Mielelläni kuitenkin edustan loppuun asti Suomen luontoa. Mainio lehti, jossa mä opin tärkeimmät taitoni toimittajana. Eli siis mä oon vähän yli 20 vuotta kirjoittanut luonnosta ja ympäristöstä uutisia, reportaaseja, tutkivaa journalismia ja viime vuosina kirjoja, reportaasikirjoja ja munkinlaisia kirjoja. Olen koulutukseltani biologi Jyväskylän yliopistosta valmistunut evoluutioekologiaa, tutkinut siellä gradussa ja muuten tutkimusryhmässä ollut. Ja se on tavallaan semmoinen tieteellinen tausta ja sitten toimittajana ja kirjoittajana tosiaan oikeastaan pääasiassa luonnosta, ympäristöstä, yhteiskunnasta laajemminkin. Ja tietysti nyt varmaan se T-sana on pakko tässä mainita, eli Talvivaara, kaivosyhtiö, josta kirjoittelin reilusti yli 10 vuotta sitten jo juttuja, joilla oli silloin iso merkitys yhteiskunnallisesti ja tietynlaiseksi miellyttäväksi, mutta jo aika kaukaiseen historiaan kuuluvaksi osaseksi ne on omassa elämässä sitten jäänyt ja muotoutunut. Ja viime aikoina olen kirjoittanut luonnon monimuotoisuuden katoamisesta, luontokadosta, sen syistä ja seurauksista, merkityksestä ihmisillekin, luonnonsuojelun historiasta Suomessa ja maailmassa ja siitä kysymyksestä, että minkä takia elollisten yhteisöjen, elollisten suurten järjestelmien pitäminen elinvoimaisena on niin vaikeaa ihmiselle, ihmiskunnalle. Siis muistan muuten nyt, tajusin siis sun edellisen kirjan kanssa, olisiko se ollut heräämisiä, kun me juteltiin, mikä kertoi sun polusta niin kun ymmärtää. Siis journalisteilla on aina tällainen hankala asennoituminen, että jos on ympäristöjournalisti tai sosiaaliasioista kirjoittava tai vaikka taiteesta kirjoittava, niin onko niin kuin myös aktivisti, eli onko ympäristöjournalisti myös niin kuin luonnonsuojelija, onko taidejournalisti sitten niin kuin myös taiteen tekijä tai vähän niin kuin siellä puolustaa sitä ja sitten näin päin pois, niin siinä sä kyllä kirjoitit aika avoimesti monessa kohdassa sen, että sulle on ollut semmoinen ymmärrys se tie, että niin sano omiin sanoen, että sitä täytyy puolustaa. Joo, jotenkin, niin. Siis se on tavallaan niin, että jokainen ihminen, jokaisella ihmisellä on oma arvomaailmansa, omat ajatuksensa yhteiskunnasta, maailmanmenosta. Ja jos tekee sellaista työtä kuin toimittajan työ, niin sitä ei pysty tekemään niistä arvoista vapaana. Mutta se ei tavallaan, sen ei tarvitse sotkea miltään osin sitä, että se selkänoja ja selkäranka on niin kuin journalismi ja journalismin pelisäännöt ja se journalistisen keskustelun tavallaan semmoinen koodisto. Sitä ei tarvitse rikkoa missään kohtaa, sitä ei tarvitse edes niin kuin uhata rikkoa millään tavalla siksi, että on jotkut tietynlaiset arvot ihmisellä. Ja sitten jos taas miettii tätä luonnonsuojelua asiana, tosiaan Heräämisiä kirjassa on siis yhtenä juonteena se, että kuinka musta on tullut luonnonsuojelija. Vasta yli 40-vuotiaana olen rohjennut nimittää itseäni julkisesti luonnonsuojelijaksi, tai itse asiassa yli 45-vuotiaana. Ja kuinka niin kuin, minkä takia se on ollut niin vaikea asia tosiaan toimittajana, niin kuin äsken mainitsit aikaisemmin, mutta samalla sitten Heräämisiä tietysti se on niin kuin laajassa mitassa kertomus siitä, miten minusta on tullut luonnonsuojelija siinä mielessä, että siinä käydään niin kuin luonnonsuojelun historiaa läpi muuten paljon Suomessa kanssa, mutta se asia tavallaan pähkinänkuoressa on sillä tavalla mun mielestä, että
jos nyt ajatellaan tätä planeettaa ja tätä meidän elämistä täällä ja tätä tilannetta, missä tällä hetkellä ollaan ilmastokriisin ja luontokadon kanssa, niin mun mielestä on täysin älytöntä maalata näitä asioita, näitä huolenaiheita sellaisiksi, että jotenkin jos niitä pitää erittäin tärkeänä asioina maailmassa, niin se olisi jotenkin jotain semmoista niin kuin epäilyttävää, ylipäänsä millään tavalla epäilyttävää. Se, että sitä pidetään epäilyttävänä niin laajasti, niin johtuu siitä, että luonnonsuojelu on, sanotaan, että Suomessa 60-luvulta alkaen ehkä luonnonsuojelu semmoisessa tietynlaisessa nykyisessä muodossaan on alkanut, ja aluksi se oli sen verta harmitonta, sanotaan varsinkin 60-lukua edeltävänä aikana, se oli niin harmitonta, että tavallaan se ei ollut minkäänlainen uhka elinkeinotoiminnalle yhteiskunnassa ja näin, mutta sitten 60-luvulta alkaen se alkoi saada niin paljon kaikupohjaa, ne vaatimukset 60-luvulta lähtien jo oli niin isoja, niin merkittäviä yhteiskunnallisesti katsottuna, että siitä on tullut uhka elinkeinotoiminnalle, siitä on tullut uhka luonnonvarojen maksimaaliselle hyväksikäytölle, ja sen takia sitä on sitten alettu tavallaan maalata sellaiseen nurkkaan, missä on ollut epäilyttävää, jollain tavalla niin kuin sairasta tai väärin tai arveluttavaa puolustaa luontoa. Ja sieltä tulee sellainen painolasti sitten tähän päivään asti edelleen, mutta se on kyllä hälvenemässä nykyään, mutta se on edelleen olemassa ja tietenkin tosi paljon riippuu maantieteellisesti siitä, missä päin Suomea vaikka ollaan. Helsingissä on helpompi olla luonnonsuojelija kuin monessa muussa paikassa. Niin, ja siis tämä johtuu lähinnä siitä, että elinkeinoelämä ja markkinatalous on aina, ne ei ole ymmärtänyt pelata sitä nollasummapeliä, eikä ole tahalla halunnut, ei luonnolle ole laskettu mitään hintaa, ei Talvivaarassa laskettu mitään hintaa sille, että tuhotaan tästä nyt järviä ja vesistöä. Se vaan perusteltiin sillä, että pitää saada työpaikkoja, ja jos olisi ajateltu se luonnon hinta, ne työpaikat olisi ollut Suomen kalleimmat työpaikat, mutta kun niillä ei ole mitään arvoa niillä vesistöillä, niin silloin se talous saadaan näyttämään halvalta. Voi olla, että tulevat sukupolvet eivät suostu tähän, ja jos ne rupeaa laskemaan luonnolle hinnan, niin silloin tämä muuttuu aivan täysin. Mutta hei, mennään korvaamattomiin nyt. Vielä, mä sanon nopeasti tuohon, okay. Että Cambridgein yliopiston emeritusprofessori Dasguptan nimeä kantava raportti, joka tuli pari vuotta sitten, on kunnollinen, ensimmäinen tämmöinen kunnollinen yritys antaa luonnolle jollain tavalla hinta. Tämä on nyt liian yksinkertaisesti sanottu, mutta se on 500 sivua pitkä raportti tai jotain, niin menkööt nyt tämän kerran. Mutta se, että tämmöiset ajatukset on jo tosi korkealla tasolla yhteiskunnassa, taloustieteilijöiden keskuudessa, menee kovaa vauhtia eteenpäin, jossa just ollaan tarttumassa tuohon ongelmaan, minkä äsken sanoit, eli se, että meidän on sille elollisen luonnon hyödyntämiselle on pakko pystyä antamaan konkreettinen kova hinta, koska muuten se loppuu kesken. Ja siitä kertoo Juha Kauppisen uusi kirja Janne Torisevan kuvittama Korvaamattomat. Mä näytän tässä vaan esimerkin, että on hienosti kuvitettu, mutta mennään siihen, mitä tai keitä, jos puhumme elollisista olennoista näin superkohteliaasti, niin keitä nämä korvaamattomat ovat? Eli sä kirjoitat tässä, että on olemassa tämmöisiä avainlajeja, ja ne on lajeja, jotka jollain tavalla, saat nyt kertoa millä lailla, ne kannattelevat muita lajeja, ja suomalaisille on kirjallisuudesta, uutisista, monesta paikasta tuttu mehiläiset. Jos mehiläiset katoavat, niin ei ole sitten enää ihmisilläkään toivoa, koska ruokahuolto ei pelaa tällä lyhyesti sanottuna. Mutta mehiläiset on vain yksi näistä avainlajeista. Tässä on monta muutakin kiinnostavaa. Mutta miten avainlajit on ensinnäkin huomattu? Koska niin kuin tämän kuvan yhteydessä sä sanot, että menee tuonne luontoon, niin siellä pörrää ja hölkkää kaiken maailman elikkoa, ei siinä nyt mitenkään huomaa, että nuo kannattelevat noita toisia. Joo, se on totta, kun menee luontoon niin sanotusti. Mehän ollaan tavallaan nytkin luonnossa, me ollaan yhden eläinlajin, eli ihmisen rakennelmien sisällä, mutta jos menee tonne paikkaan, mitä sanotaan nyt muuhun luontoon, metsään tai niitylle tai tonne, se näyttää kaoottiselta, se näyttää siltä, että siinä on vaikea kuvitella olevan jonkunlaisia lainalaisuuksia, säännönmukaisuuksia. Ja tietysti sitten biologisen tutkimuksen takia tiedetään, että niitä lainalaisuuksia on olemassa siellä ja tavallaan, että ne on johdettavissa tai vietävissä ihan yhtä lailla matemaattiselle tasolle kuin vaikkapa
fysiikan tai kemian lainalaisuudet, ja tavallaan tämä on semmoinen niin kuin biologian suuri kulku 1900-luvulla ollut, että se on semmoisena pikkuvelitieteenä ottanut tavallaan fysiikkaa ja muita aloja kiinni. Ja sitten avainlajit on ensimmäisen kerran avainlajikäsitettä on käytetty 60-luvun lopussa. Robert Payne-niminen amerikkalainen biologi oli kiinnostunut petojen vaikutuksista saalislajistoon. Millä tavalla peto vaikuttaa siihen, minkälainen se saaliseläinten yhteisö on. Sitten löysi sellaisen sopivan ekosysteemin, missä pystyy alkaa tutkia tätä petojen vaikutusta sieltä Koillinen Kaakkolo, sieltä Seattlen seudulta. En uskalla sanoa, mikä ilmansuunta se on. Luoteis Amerikasta. Löysi sellaisen merenranta vuorovesirannan, jossa on tämmöisiä vuorovesilampareita, muodostuu aina laskuveden aikana, joissa on tietty tällainen meritähtilaji, se hallitseva peto niissä lampareissa. Ja sitten hän halusi selvittää, että miten tämä meritähden läsnäolo vaikuttaa siihen simpukka- ja kaikkeen äyriäislajistoon, mitä niissä lampareissa elelee. Ja käytännössä sitten ainoa mahdollinen tapa selvittää oli se, että hän poisti nämä meritähdet tietyistä lampareista ja teki tarkkoja muistiinpanoja, mitä sen jälkeen tapahtui. Ja se poistaminen tapahtui niin, että hän meni sinne lampareeseen, otti niitä meritähtiä yksi kerrallaan ja paiskasi sen sinne merelle niin kauas kuin sai. Ja sillä tavalla niistä tuli meritähdistä vapaita lampareita, joissa sitten tapahtui sillä tavalla, että joku yksi tietty simpukkalaji valtasi sen koko lampareen. Ja tavallaan siitä sitten hän alkoi nimittää tätä meritähteä avainlajiksi näissä ekosysteemeissä. Ja siitä on lähtenyt sitten semmoinen iso ymmärrys vyörymään liikkeelle siitä, että pedot ei ole elämää tuhoava voima, vaan ne on itse asiassa elämää ylläpitävä voima monenlaisissa ekosysteemeissä. Se, että on hallitseva petolaji, niin se voi pitää sitä, tai se pitää sitä saalislajien monimuotoisuutta yllä. Anna, mä sen verran vaan keskeytän sua tässä kohtaa, että sanot tuosta lisää vielä. Me suomalaiset tiedetään myös paljon järvien hyvinvoinnista, ja täällähän niin kuin välillä istutetaan petokaloja, jotta niin kuin ne petokalat sitten popsii ne särjet pois tai vastaavaa, eli vaikuttaa sitten veden kirkkauteen ja veden kuntoon toisin sanoen. Mutta mikä ongelma tässä nyt olisi, kysyy tällainen biologian täydellinen amatööri, että miksei anneta simpukoiden kukoistaa siellä? Voimmehan me tulla ja syödä sitten ne simpukat. Niin, me voimme tulla ja syödä ne simpukat, se on totta. Tietysti luonto ei ole olemassa meitä varten. Mutta se kysymys on oikeastaan siinä, että siis toi kysymys on älyttömän vaikea vastata yksinkertaisesti, mutta lyhyesti ja yksinkertaisesti on sillä tavalla, että mitä monimuotoisempi joku ekosysteemi on, sitä vakaampi se on, sitä tehokkaammin se toimii monessa mielessä. Ravinteiden kierto, energian virta, hiilen varastoituminen, tällaiset asiat tapahtuu karkeasti sanottuna, voidaan sanoa tutkimustiedon perusteella, että se tapahtuu sitä tehokkaammin ja paremmin, mitä monimuotoisempia ne eliöyhteisöt on. Ja tavallaan se, että tässä kokeessa tietysti ideana ei ollut se, että Robert Payne olisi halunnut tietää, että mitä tapahtuu, jos me hävitetään nämä meritähdet, vaan hän halusi ymmärtää, miten luonto toimii. Ja se on tavallaan yksi ulottuvuus, tai se on mun mielestä tärkeä ulottuvuus näissä avainlajeissa. Mä huomasin, kun me tätä kirjaa tehtiin, että niin, mä sanotaan loppuun ensin se, että nykyään siis avainlaji tarkoittaa ylipäänsä semmoista lajia, millä on suuri määrä vuorovaikutussuhteita tutkitusti muiden siinä samassa ekosysteemissä elävien lajien kanssa. Ja avainlajeja on, nykyään pidetään avainlajeina sitten petojen lisäksi, tiettyjen petolajien lisäksi on, on ekosysteemi-insinööreiksi nimitettyjä lajeja, jotka vaikuttaa siinä ympäristössään niin paljon, että niin paljon siihen arkkitehtuuriin siinä ympärillä, että se vaikuttaa muiden lajien elämään. Ekosysteemi-insinöörit saattaa olla lajeja, jotka voi olla niin kuin oikeastaan kaikkien muiden lajien kanssa tekemissä siinä ekosysteemissä tietyllä lailla. Ja sitten on semmoisia lajeja, jotka on tärkeitä ruokaa ja niin kuin on lajeja, jotka auttaa vaikka kasveja lisääntymään ja on monenlaisia eri avainlajeja, joilla on siis paljon vuorovaikutussuhteita. Mikä se juttu oli, mikä mulle jäi kesken äsken?
Oota, mennään vielä ihan no niin, konkreettisesti lajeihin, niin saat jatkaa vaikka meritähdestä. Mutta täällä on siis kirjasi koskee eläinlajeja. Totta kai kasvit on tärkeitä maailmassa myös. Jännä juttu on, että nämä monet eläimet, tässä on nyt hohtomuurahainen, niin monet näistä eläinlajeista auttavat myös kasveja, eli ne on elintärkeitä kasveille. Kerro esimerkki tästä muurahaisesta tai jostain muusta. No, valitaan se käärme. Se on ehkä ajatus, mitä moni ei tule ajatelleksi, että kalkkarokäärmeestä voisi olla apua kasveille. Ja se tapahtuu sillä tavalla, että tämä on vasta melko vähän tutkittu asia. Käärmeitä muualla maailmassa ei ole vielä tutkittu, mutta tuolla Pohjois-Amerikan aavikoilla niitä on tutkittu. Jos ajatellaan jotakin pussirottaa, joka popsii sitten kasvien siemeniä poskipusseihin ja kuljettelee niitä semmoisella pienellä alueella. Ja sitten tulee kalkkarokäärme, joka syö sen pussirotan. Ja kalkkarokäärme liikkuukin kilometrien päähän tai vaikka kymmenien kilometrien päähän. Ja sen ruoansulatuselimistö käärmeellä on sellainen, että se ei tuhoa niitä siemeniä, vaan ne kulkeutuu sen käärmeen mahassa kilometrien päähän. Sinne kasvaa niitä kasveja, sitten tulee toinen pussirotta ja tulee toinen käärme ja ne kuljettaa taas edemmäs sitä. Käärmeet on tavallaan tämmöisiä niin kuin kantosiipialuksia tai miten ne sitten olisi. Ne vie niitä siemeniä ympäriinsä ja tavallaan on semmoisia niin kuin ekosysteemi-insinöörejä tässä mielessä tai kasvien auttajia. Semmoisia lajeja, tai kalkkarokäärme on semmoinen laji, josta siis on apua kasveille, joka tavallaan vaikuttaa ekosysteemitasolla mahdollisesti hyvin laajastikin siihen, että minkälaista kasvillisuutta on missäkin paikassa, kuinka laajalla joku tietty kasvilaji on levinnyt, kuinka nopeasti se pystyy levittäytymään uusiin paikkoihin. Niin tämä on ikään kuin tämä on se mekanismi, mutta tämän kautta tietysti on tärkeää ymmärtää se, että luonto on täynnä tämän tapaisia vuorovaikutussuhteita. Luonto on täynnä sellaisia suhteita, missä yllättäviä suhteita, mistä me ei tiedetä mitään tai mistä me ei tiedettäisi mitään, ellei joku sekopää biologi olisi tutkinut sitä montaa vuotta ja kaikki on ihmetellyt, miksi sä teet tällaista. Ja niin kuin tavallaan sen ison kuvan ymmärtäminen on se oleellinen asia, että nämä vuorovaikutussuhteet on se, miten luonto toimii. Ja esimerkiksi monet ekologit, monet biologit on sitä mieltä, että, tai ei ole sitä mieltä, mutta sanoo sillä tavalla vähän poleemisesti, että lajit ei ole tärkeitä. Meidän ei ole tärkeää keskittyä yksittäisiin lajeihin, vaan tärkeää on vuorovaikutussuhteiden lukumäärä. Vuorovaikutussuhteiden lukumäärä ekosysteemissä takaa sen vakauden ja sen tietynlaisen niin sanotun toimivuuden. Tämä on hurjaa, että siis monet näistä avainlajeista alkaa olla, jos nyt ei ihan täysin uhanalaisia, niin kuitenkin jollain lailla sellaisia, että niitäkin joutuu enemmän suojelemaan tai on varmasti niin kuin suojelun kohteita. Hurjaa nämä isot petolajit. Täällä on esimerkiksi tiikerihai. Miten tiikerihai auttaa vesistöä? Pitäisi lukea sitä kirjasta, jonka on kirjoittanut, että tarkkaan muistaa. Mutta joka tapauksessa siis perusmekanismi monilla näillä petolajeilla on samantapainen. Tässä sanotaan pelotevaikutus. Joo, pelotevaikutus. Eli ne muodostaa semmoisen niin kuin mitä englanniksi sanottaisiin landscape of fear. Eli ne sen lisäksi, että pedot syö saaliseläimiä, niin ne vaikuttaa siihen, miten saaliseläimet liikkuu. Ja jos ne saaliseläimet sattuu sitten meressä tai maalla olevaan laiduntavia eläimiä, semmoisia eläimiä, jotka syö kasvillisuutta, jos peto on läsnä, silloin esimerkiksi tällaisia suuria merenalaisia niittyjä tuolla Länsi-Australiassa siellä rannikolla säilyy niin kuin tuuheina. Ja se ekosysteemi säilyy olemassa. Jos se petolaji poistetaan siitä, ne tietyt saaliseläimet, jotka on kovia laiduntamaan, niin se saalispaine kasvaa isoksi ja ne hävittää tuollaisia niittyjä kokonaan pois. Ja sitten siihen tietysti yhdistyy, niin kuin luonnossa aina, on kyse monista samanaikaista prosesseista. Jos tulee iso lämpöaalto, lämpimien vesien pulssi jonain tosi kuumana kesänä, niin se yhdistyy tähän ja tavallaan voi niin kuin heikentää entisestään sitä niittyjen toipumista. Et se on tavallaan monissa paikoissa ne hait sitten häviää sieltä rannikolta tietyksi aikaa vuodesta. Silloin niitä niittyjä kalutaan siellä vähän paljaammaksi. Sitten kun ne haittaa ilmestyy takaisin sinne, niin ne niityt alkaa hiljalleen toipua. Et se on tällaista niinku pulssia. Ja jos ajatellaan, että siitä poistetaan haita vaikka metsästetään, tai ne ei enää pysty elämään siellä, koska meristä tulee niin lämpimiä sillä seudulla, niin
se ekosysteemi on vaarassa keikahtaa tai siitä syntyy jonkinlaisen ajan kuluessa syntyy tietysti uusia toimivia ekosysteemejä, mutta siihen voi mennä vuosia tai vaikka vuosikymmeniä, vuosisatoja, että se ikään kuin se ekosysteemin toiminta jollain tavalla taas palaa johonkin järkevälle tasolle. Vältän tässä siis sanaa tasapaino, koska luonnossa se tasapaino, se on aina suhteellinen asia. Luonto on täynnä jatkuvaa vaihtelua ja tällaista. Et se ajatus ei ole siinä, että joku olisi tasapainossa sillä tavalla, että se olisi muuttumaton, mutta että on niin kuin tällainen vaihtelu just vaikkapa niittyjen tuuheudossa on mahdollista sen takia, että siellä on petolajeja. Niin ja muistamme myös sangen kotimaisen esimerkin, että puhuttiin, nykyään enää edes puhuta, koska niityt katosivat jo, mutta joskus 20 vuotta sitten, kun niityt oli kukkaniityt katoamassa, niin todettiin, että ne johtui siitä, että lehmät ei enää laiduntanut siellä. Niin, onko tämä myös tämmöinen insinöörijuttu? Tämä on kotieläin, tämä ei ole luonnonvarainen, mutta ajatus siitä, että joku eläin on jossain kakkaamassa, niin sitten se kukoistaa eri lailla se alue. Kyllä, siis se laidunnuksen paine tietyllä tavalla, tietyssä olosuhteessa, tietyssä mittakaavassa, se on myös niin kuin tavallaan hyödyllistä luonnolle. Et se semmoinen ison mittakaavan vaihtelu on tärkeää. Et jos ajatellaan vaikka Eurooppaa jääkauden jälkeisinä aikoina heti, kun ihminen ei ollut vielä kerinnyt täältä esimerkiksi hävittää suuria laiduntavia nisäkkäitä pois. Monia nisäkäslajeja, jotka on sitten kuollut sukupuuttoon, ja nyt en siis puhu mammuteista, vaan myöhemmistä ajoista, villihevosista ja tämän tapaisista eläimistä. On ollut suuria nisäkäslaumoja, jotka on tavallaan pitänyt sit matalana sitä kasvillisuutta tietyillä seudulla, ja sinne on erikoistunut ihan oma lajistonsa. Oma lajistonsa, joka viihtyy paahteisessa kovan laidunpaineen niin kuin ympäristössä, ja sitten on sen lisäksi tietenkin tuuheempia paikkoja, missä laidunnus ei ole näin niin kuin suurta, tai on pensaikkoja, on metsiä, on kaikenlaista sellainen niin kuin iso monimuotoisuus isossa kuvassa. Ja sitten, että tavallaan niin kuin luontokadossa, jos ajatellaan luontokatoa ilmiönä luonnon monimuotoisuuden häviämistä, niin se ei ole selitettävissä kovin helposti niin, että nyt jos ei ole metsiä, niin se on huono asia. Se on totta, jos metsät hävitetään, se on huono asia, mutta samalla tavalla vaikka näiden laiduntajien väheneminen, harvinaistuminen, katoaminen aiheuttaa sit näiden avointen elinympäristöjen umpeen kasvua. Ja tavallaan se, niin kun, jos se isossa mittakaavassa tapahtuu niin kun homogenisoitumista, semmoista, että kaikki maisemat alkaa näyttää samalta, kaikki on sellaista muutamaa dominoivaa lajia, sanotaan maitohorsmaa ja mesiangervoa kasvavaa niittyä ja siellä vähän katajia ja joitain pensaita seassa, niin jos kaikki maisema on tämän näköistä, niin sen ymmärtää jokainen, että silloin tällainen valtava niin kuin eliöstön monimuotoisuus se ei ole mahdollista, koska eliöt on tarkasti erikoistuneita tietynlaisiin olosuhteisiin, metsiin, kuivemmille niityille, pensaikkomaille, soille, erilaisiin paikkoihin. Puhutaan vielä ihan lopuksi, mitä pitäisi tehdä. Eli biologi ja journalisti Juha Kauppinen Korvaamattomat kirjan tiimoilta, niin täällä nyt on vielä yksi esimerkki. Mikäs Pirkko tämä? Harlekiini Pirkko. Harlekiini Pirkko, ihana. No joo, mutta jonkinlainen leppäkertun näköinen tyyppi. Juuri näin, leppäkerttuihin kuuluu. Siinä. Joo, mutta kuten sanottu, mehiläiset on tuttu juttu monille ja sitten pienet ötökät, niin me kaikki chiliä ja ruusuja kasvattavat ihmiset tiedämme, että näitä voi tilata netistä, kun kirvat valtaavat parvekkeen kasvit, niin kuin minä tein vähän aikaa sitten. Eli näiden suuri uhka on ihminen. Varmaan niin kuin suurin leppäkerttujen tuhoaja on ihminen, eikä lintu. Joo, siis tässä Harlekiinipirkon kohdalla se tarina on aika monimutkainen, mutta mä voin sen selittää. Se on sillä tavalla, että siellä Aasiassa, mistä ne on alun perin kotoisin, Kiinassa, siellä on tutkittu soijapapuviljelmillä kirvojen, tuholaiskirvojen vaikutusta ja huomattu sellainen asia, että silloin kun näitä Harlekiinipirkkoja ja muutamia muita
leppäkerttulajeja on paljon siellä luontaisesti. Ei vaikka myrkytetä niitä niin raskaasti niitä peltoja, että ne kaikki hyönteiset häviäisi sieltä, niin siellä saattaa olla 10% vähemmän niitä kirvoja tekemässä tuhoja. Eli se on tämmöistä tietynlaista niin kuin biologista torjuntaa. Ja sitten taas Harlekiinipirkon kohdalla, minkä takia se on tähän kirjaan valittu, on se, että siitä päästään niin kuin kertoon tavallaan vähän monimutkaisempi tarina, eli se, että kun näitä kirvalajeja on sitten levinnyt ympäri maailmaa sieltä soijaviljelyksille, niin perässä on tuotu näitä harlekiinipirkkoja, jotka on kyllä tehokkaita niiden kirvojen hävittäjiä, mutta samanaikaisesti se on erittäin vahva ja kova kilpailija tämä harlekiinipirkko. Ja esimerkiksi Englantiin se on 2000-luvun kuluessa levinnyt sillä tavalla, että se on samalla alkanut syrjäyttää siitä paikallista, tosi rikasta ja monimuotoista sikäläisten leppäkertun tapasten hyönteisten lajistoa, se yksi ainoa laji. Eli siitä on tullut ihmisen siirtämänä, toiselle mantereelle siirtämänä lajina, siitä on tullutkin haitallinen vieraslaji. Vieraslajiksi sanotaan tällaisia ihmisen siirtämiä lajeja. Ja näin. Mutta se kysymys, sä sanoit, että mitä nyt pitäisi tehdä? Se on helppo ja lyhyt kysymys. No mä viittaan nyt torjunta-aineisiin tässä tapauksessa. Joo. Jos ajatellaan tästä niin kuin, muistuta mua, jos mä en muista palata niihin torjunta-aineisiin lopuksi, mutta jos ajatellaan tätä niin kuin avainlajien kontekstia, nyt tätä, että mistä tässä avainlajeissa on kyse ja näin, niin tavallaan se mielikuva esimerkiksi, jos tuon meidän kirjan lukee ja perehtyy näihin avainlajeihin, niin ymmärtää sen, että vaikka me puhutaan yksittäisistä lajeista ja niiden suuresta määrästä vuorovaikutussuhteita niin kuin toisiin eliölajeihin, niin oleellista ei ole se, että me suojellaan yksittäisiä lajeja. Semmoisesta ajatustavasta pitäisi päästä eteenpäin. Pitäisi pystyä suojelemaan laajoja pinta-aloja, koska siellä on mahdollisimman monenlaisia paikkoja, lyhyesti sanottuna. Siellä on paljon erilaisia elinympäristöjä, ja tämä elinympäristöjen monimuotoisuus ruokkii lajiston monimuotoisuutta. Ekosysteemit pitää monimuotoisina ja hyvin toimivina ja vakaina pitkällä aikavälillä se, että elinympäristöt on monimuotoisia. Ja elinympäristöt voi olla monimuotoisia silloin, jos suojellaan riittävän isoja pinta-aloja, ja myös samanaikaisesti muutetaan sitä toimintaa vaikkapa viljelyksillä, talousmetsissä koko ajan sellaiseen suuntaan, että siellä on mahdollisimman hyvin suuri mahdollisuus erilaisille eliölajeille elää ja sitä kautta ne ekosysteemit pysyy monimuotoisina. Eli tämä on se, mitä nyt lyhyesti sanottuna pitäisi tehdä. Pitäisi suojella enemmän pinta-aloja, pitäisi pitää huoli isossa mittakaavassa napa-alueelta toisille, että meillä on kauttaaltaan niin kuin riittävän laajoja ja riittävän elinvoimaisia suojelualueita. Ja tietysti sitten nämä torjunta-aineet liittyy tähän sillä tavalla, että ne on hirvittävän suuri ongelma monille luonnonvaraisille hyönteisille. Niin kuin tutkimuksesta tiedetään, puhutaan vaikka näistä kirppojen ruiskutuksista ja muista niin kuin toimenpiteistä, mitä tehdään suomalaisillakin tiloilla. Ja niin kun, eikö torjunta-aineet liity nimenomaan tehomaatalouteen? Joo, kyllä. Juuri se yksipuolinen viljely tarvii niitä. Ne on siis tehomaatalouden keino nimenomaan. Ja tavallaan sitten se vaikeus on tietenkin se, että jos kaikki torjunta-aineet poistetaan, niin mitä sen jälkeen pitäisi tehdä? Miten sitten hoidetaan se? Ja tietysti tässä voisi nyt pitkäänkin luennoida siitä, että mitä vaikka luomuviljelyssä tehdään. Sitten siihen voidaan niin kuin viljelyssä vaikuttaa siihen asiaan, mutta siinä loppuisi aika kesken. Joka tapauksessa fakta on se, että nämä torjunta-aineet on yksi iso ongelma globaalisti, jotka heikentää hyönteiskantoja, pölyttäjiä ja vaikutuksia nähdään vaikka linnuissa asti. Lintujen suuntavaisto saattaa mennä sekaisin muuttoa edeltävä tankkaus saattaa mennä pieleen ja kaikenlaisia niin kuin syndroomia niin liittyy näihin, mistä ollaan niin kuin vasta vähitellen pääsemässä kärryille. Niin, nyt meidän täytyy lopettaa. Täällä ohjelma jatkuu, mutta kiitoksia Juha Kauppinen. Ja Korvaamattomat kirja on semmoinen, josta kuka tahansa lapsesta aikuiseen voi kasvattaa biologista asiantuntemusta. Kiitos paljon tästä kirjasta. Signeeraus. Signeeraa tässä vielä. Rosebudin osasto. Tai tuossa takana. Kiitos.